Tervetuloa seuraavan jakson pariin. Sano nyt, jos on jotain sanottavaa. Ei oo mitään sanottavaa. Okei. Kokeillaan myllyttää vähän meidän maalaamaa rajaa tosta perästä. Kyllä. Mä otin nyt mukka. Vihdoin. Se on varmaan 3 kertaa jo jäänyt. Vajördy. Joo, hyvä. Hän ole vesisuuskulle. Muutetaan kiinnitys tänne. Piti muuttaa vähän paikkaa. Mikä sinä nyt tuli eteen? No, vuot vesivut. No miten? Niin, eikä taikka meillä on syyllärikin vaihtunut eri asentoa talven, eikä kesäaikana. Niin, eli saa veellä jäähyttää lisäksi, jos mennään käydä kuumana, niin se ruutaa vaan vettä siis syylärille. Joo. Tässä on tämä meidän säiliö. Vesisäiliö. Vesisäiliö. Se on ihan vaan vettä. Se on vaan vettä. Vettä vaan. Mitä minä sanoin, vettähän se on. Bemarin kakkossarjalainen. Viimeisen päälle auto myös tulee meille uudeksi kilpa-autoksi. Täällä kuule näkyy heti niin Car Verticalilla koodilla Motorsport tai sitten linkkiä käyttää, mikä on meidän videolisätiedosta. Saatte -20% alennusta. Täällä esimerkiksi tämmönenkin tulee selville. Muistakaa sen takia käyttää, että jos te olette ostamaan sitä autoa, niin jos sitä on kolaroitu tai jotain mittaria on vaikka ruuattu, niin se oikeasti sitten huonontaa jälleenmyyntiarvoa, voi tulla piilivevikoita tai jotain muuta. Mutta katsotaan tästä tämmönen esimerkki, eli ajokilometrimäärä ja onnettomuuksia löytyy tästä autosta. Ja täältä kun lähtee kahteleen vaurioita ja kilometrejä, niin täällä muuten näkyy, muistakaa, niin jos sitä autoa on myyty aikaisemmin, niin esimerkiksi hinta näkyy, että millä se on ollut myynnissä ja kaikki muut. Ai että, hienon näköinen sininen BMW kakkossarjalainen, oikea asiallinen, arvostan kyllä autovalintaa. Mutta kyllä harmittaisi, kun olisi ostanut tämän, eli kuitenkin jonkun verran kolaroitu auto, tai sanotaanko, että aika pahasti on kääntynyt tuo etupää. Ja sitten kuulen, niin on hienot spoilerit ja lipaat ynnä muut ja M2, niin hienolta näyttää, mutta kyllä se vaan harmittaa sitten, jos sen ostaa. Tai ei voi sanoa, että harmittaa, jos ostaa, jos hinta on ollut semmoinen hinta, millä olisi saanut semmoisen kolaroimattoman auton, niin silloinhan se harmittaa kyllä. Mutta tämmöiset saa selville, niin muistakaa käyttää koodia Motorsport tai sitten tuota video alapuolella olevaa linkkiä. Nyt se videon pari. Teijo sulle maali. Mitähän mun piti maalata? Kuuleri. Eikö no kiinnikin, ne roikkuu tuolla. Maalataanko? Ovaalin muotoinen reikä. Pitäis olla se semmonen V8. Niin, semmonen Pulukka tuota tekee. Voidaan sen tehdä siihen peltiin. Saisiko niitä ostettua niitten peltejä? Se on se pelti valmis. Pelti on jo valmis. Se on maalaus. Konepeitto. Leikkasti joilta reijäisiä. Ei. Ei, siinä täytyy hiilikujuttaminen kokea vähän. Onko meidän kauhukaksikko edennyt? On. Välillä takapakki otettu ja välillä taas edennyt. Etupakkia. Etupakki. Nämähän oli ne... Eikö mikä tässä on? Tässä on syylärin kiinni. Ei oo mitään tässä. Mä en nyt tossa... Onko se joku niitä vanhoja kiinni? Syylär. Ei. Matti sillä vesiputkille ja vesiruukille kiinni. Joo, ne itse asiassa rupii olla ihan kohta valmiina. Hyvä. Nää on uudessa kohteessa. Meillä putket kun veetään, niin se on valmis. Ihan hyvän näköinen paikka niille tuossa. On. Se oli optimipaikka. Kyllä niin. Ei kun mä alkoin juomaan vettä, niin tuli remontti. Ei. Ei se voinut minun syy. Se on sinun syy. Aivan tuo tulupäinen mies. Joo, tuo oli hyvä. Ruuvisin. Hajulukkokin pitää putsata muuta. Mulla tuli Matti ehkä visi. Aha, ootapa mä otan jakkara ja tukevasta asennolle mä kuuntelen. Voitko sä Mika kertoa mitä sä oot tehnyt? Ai minäkö? Mä oon tehnyt, kato, mäpä käyn näyttää. Sä kasannut joku hylly eilen. Joo, mä oon kasannut hyllyjä. Instagramista löytyy aina kun mä jotakin muuta. Kannattaa ottaa seuraa. Moottorin kannake. Tässä on tommosia heppiä hyvin pitää, niin kato tuommoisen jälkeen. Meillä on kuule uusi tuommoinen vallios nyt, kun tikki, niin pikkusen on makia kuule hitsatakko. Toimii älyttömän hyvin, vaikka tässäkin mä rälläköhtin kato sen vähän väärään kohtaan.
Niin mä vain täytin kuule sillä, niin kyllä toimii hienosti. Ja tämmönen poropeukalo kuin minäkin oon, niin osaa noin vaan kuule hitsata. Kato nyt. Eikä oo sulatettu vaan. Joku sanoo, että no on heti helppo kun sä sulatat, vaan kyllä siinä on ihan lisäainelankaa koko ajan lykää. On muuten oikeesti viimeisen päälle tikki, eli vallius. Tuolla näkyy, kato. Casherin päällä. Semmonen. Niin tätä mä oon tehnyt, meidän pitää tehdä nyt toiselle puolelle kaas. Ja mä tänään vähän siivoilin ja järkkäilin täällä. Tuolla on tuommoisia ylimääräisiä osia, mitä mulla on sattunut kertyä jostakin. Ja nyt me tehdään vielä toiselle puolelle moottorin kiinni, mikä saa se tehtyä, niin sitten me saatais pultaa periaatteessa vaihelaatikon koopa paikalle. Ja sitten me päästäis laittaa Samsonasta paikalle. Me vähän nähdään, että tuleeko jotain muuta ongelmia, mihin asentoon se tulee ja saa Samsonakselle tehtyä kanssa sitten kiinni. Niin semmosia juttuja on nyt niin tänään tehtävissä, tai tehdään. Yeah. Ja pitäisikö mun kertoa jotakin muutakin? Mulla on kuule ollut semmonen pitkäaikainen haave, että mä kesällä koittaisin keskittyä vähän johonkin muuhunkin kuin pelkkään työntekoon, niin mä jäin nyt töistä pois. Mä oon kesälomalla syksyyn asti. Niin mä pystyn keskittymään nyt enemmän tähän ja mä luulen, että mä teen tuossa myöhemmin semmoisen yhden videon, missä mä vähän kerron, että miten ollaan nyt tultu tähän pisteeseen, niin ei kerrota siitä enemmän. Mutta joka tapauksessa nyt on enemmän aikaa vielä tullut tehdä ja videoita rupeaa tulee enemmän ja Instagramia ja TikTokia päivitetään kasteen, niin ei muuta. Tästä lähtee yksi tankille, eli täällä on joku, pitää sulla niinku tankille menee. Mikä tämä, mikä on ollut tulupattu? Siellä on sinne katos, me voitais laittaa sinne kanssa yksi lähtö. Niin, että sais kaksi lähtöä. Niin me saatais 2 tai paluuta itse. Tää on ollut täällä näin. Ja tää on tullut tuonne. Mutta meidän pitäis saada sitten molemmat, meidän pitäis saada tulokin nyt 2 kappaletta. Hei! Me ollaan tässä tehty hommia. Tää me saatiin äsken tehtyä, eikö Ville on tehnyt noita letkuja? Teetetään vähän letkuja lisää. Mutta täällä on nyt... Onko joku kertonut, että mikä tämä on? Sä voit kertoa, ei oo vielä kerrottu. No niin, eli ohjaustehostaja, niin meillä on paluulinjassa on lauhuttaja täällä, niin se tulee taas käyttöön tähän. Täällä on sitten tää putki, niin tämä vejetään tänne, tehdään tuohon kiinnikkeet sille ja se tulee tuonne sitten kiinni ja se on viimeisen päälle. Niin saadaan se laitettua ja sitten tehdään uusi paineletku tulee. Se on ollut ennen meillä panioilla, niin nyt tulee varmaan suorilla lähöillä sitten. Ja teetetään mahdollisimman paljon letkuja, ettei ole niinku lemmariliitoksia. Niin se on kuitenkin tuommoinen lemmariliitos, niin se ei aina oo... No ei se niin varma ole, jos mä käyn tuossa hydroskarilla Yliveskassa teettämässä tai sitten tilaa AN-liittymiä Vinjektorilta. Niin ne on parempia, ei tarvi lemmareita. Katoppa nyt. Sano nyt jotain. Mitä mun pitäis kertoa? Mika kertoo jo kaikki, ei mun tarvii enää kertoa. Tämähän sais tuo. Sano jotain. Jotain. Eikö sun tommonen... Ansella lähtö. No niin. Nyt meidän pitää vetää tämä toinen. Tuo saisi vähän löysätä Matti tuota ja kääntää se sitten niin eri asentoon, niin sitten se laitetaan tuonne päähän. Eli tuolta vähän löysätä, sitten kääntää ja laittaa tuonne kiinni. Tästä pitäisi vetää sitten tänne palu. Tämä. Jos joku miettii, että miten tänne polttoainesysteemi toimii, niin sehän toimii sillä lailla, eli täältä tulee niin polttoainepumpuilta suoraan tänne. Sitten se lykkää tämän kiskon läpi näin, sitten se tulee täältä takaisin näin. Ja sen jälkeen se menee tähän paineensäätimelle. Ja tämä paineensääji säätää se sitten tuonne tukkiin, että siellä on oikea paine. Ja ylimääräisesti se päästään tätä alhaalta sitten takaisin tankkiin. Niin sitten se on niin just oikea paine. Ja koska ahtopainettako tulee, niin silloinhan kun tuommoinen suuti ruikkaa sinne, niin sehän on pakko nostaa sitä bensapainetta, koska siellä voi olla niin vaikka ahtopainetta paarin verran, niin se yrittää niin lykätä takaisinpäin sitä, että sinne ei tule niin paljon polttoainetta, kun siinä tulee niin nollapaineella. Niin tämä sen takia reguloitte se sillä, eli jos on nollapaineella, meillä on 3 paaria bensapaine, sitten kun meillä on kilo ahtopainetta, niin 4 paaria on bensapaine, niin silloin se pysyy täällä moottorissa siellä niin sama. Semmoinen noppitieto, jos ei joku tiedä. Varmaan aika moni tiesi. Ja kerrotaan tuosta, jos ei tuota ole varmaan sanottu hukkaportti. Meillä on täällä jäätävän kuolen turbomarppi. Ja tämä niin tulee sitten pakoputkeen, vedetään tää screameri tästä. Et siitä kuuluu muuten niin iso ääni, niin se on parempi, että vedetään se pakoputkeen. Niin sinnehän se haittaantuu, kun lähtee se ääni. Niin semmonen.
Vähän joudutaan tekemään vielä kiinnikkeitä sitten, kun täällä on vanhoisa kannakkeet tai nämä kiinnikkeet, ne oli vanhoisa korvakoisia ja nyt tulee uudet korvakot, niin ne pitää tehdä sitten vähän lisää niitä uusiksi. Kyllä tää muuten niin aika hyvin passaa, että ei eli kun tostahan tää tuli tähän. Eli suunnilleen samankokoinen pitäisi olla tämä konehuone. Suurin piirtein. Nyt on vaan se ero, että meillä on 12 suutinta ja kaikkia muuta. Ei se aivan samanlainen, tuo apurunko on vähän isompi. Tässä vähän haastavampi oli laittaa se. Hei, missä meidän ahtopainen ohjaussysteemi mulita? Hei. On se kuitenkin Ei. tonko. Tää kyllä käy pieneksi. Haulikko ei haittaa rullatulia. Otetaan Jokke kohta semmonen, kun mä saan loput asennukset tehtyä. Mä kerron sitten oikein kunnolla tästä. Tervetuloa Keskikorvi Motorsportin Tech-nurkkaukseen. Kerrottako hieman polttoainejärjestelmistä? Mä haluan kertoa tämän sen takia, että te ette tekisi samanlaisia virheitä, mitä mä oon tehnyt. Elikkä mä rakensin auto. Mä ostin tämmösen Jats-tankin. Ja tämä on itse asiassa SFI hyväksytty ja mä maksoin siitä hyväksynnästäkin jonkun verran. Tuossa oli semmonen tarra, mutta mä vesin painepesurilla pois se. Elikkä sen ei tarvinnut olla semmonen hyväksynnällä, ei tarvi olla FIA hyväksytty, koska mulla on vanha katsastuskortti. Mä en oo 100 varma, että pitääkö nykyään uusissa olla sitten, että siellä pitää olla niinku pehmeä tankki sisällä ja sitten vielä erillinen peltipönttö päällä. Ainakin siinä pitää olla niinku tankki, tämmönen peltikotelosen tankin päällä. Mehän ajettiin alakussa sillain, että meillä ei ollut täällä ollenkaan mitään siirtopumppua, eli se imi vain, koska tämä oli jonkun verran korkeammalla ja meillä oli keräjäsäiliö sitten tuolla tankipaikan tykönä alhaalla. Ja se toimi tosi hyvin tiettyyn pisteeseen asti. Siihen asti, että meillä oli täällä alakuperäiset vaahot, eli jos ostatte tankin ja siellä on jokkomuukko tämmöiset keltaiset vaahdot, niin ne ei tule kestää. Niillä kyllä rikkoo polttoainepumppuja, eli meidän viime kauden ongelmathan johtuu polttoainejärjestelmästä. Tämmöiset mureni tankkiin ja ne meni letkua pitkin pumpuille ja pumput leikkas kiinni. No, me tehtiin ratkaisu, koska me ajateltiin, että se haukko ilmaa ja me laitettiin siirtopumput tänne. Elikkä Finjektorilta saa tämmösiä, nämä on Nukeen valmistamat tämmösiä läpivientejä, eli kannattaa tämmösiä, jos pitää saada virtaa tankiin sisälle, niin nämä on semmosia oikeita läpivientejä, mitä saa. No me laitettiin ne ja meille tuli siirtopumput tänne tankiin sisälle. Se oli ihan ok sillä, että me saatiin toimia, meillä oli ulkoisessa yksikössä sitten, missä oli painepumput. Mutta meillä jatkoi samat ongelmat, eli meillä oli paskaa siellä ja kaikkia muuta, mutta niistä nyt turhaan mä niitä selitä, jos olet katsonut videoita, niin tiedätte mitä silloin on tapahtunut. Mutta summa summarum, meillä oli 2 erillistä systeemiä, eli meillä oli tämä tankki, josta lähti siirtopumpuilla, sitten keräjäsäiliön polttoaine. No sillä keräjäsäiliössä on polttoaine, niin sulla on 2 erillistä tankkia, sulla on tosi monta liitintä, sulla on erilaisia letkuja, sulla on kaikkia putkia siinä. Niin tähän on saatavilla erittäin hyvä ratkaisu, eli tämä on Nuken valmistama CFC-unit. Joku on nähnyt, että ne sanoo CNC-unitti, mutta se ei ole CNC-unitti, kun se on CFC-unitti. Tää on semmonen, että tää on niinku täydellinen ratkaisu kokonaisuudessaan. Eli meillä on tässä tällä hetkellä ne siirtopumput löytyy täältä. Meillä on käytössä VDO-siirtopumput Finjektorilta ja nämä pumppaa, täällä on ihan vaan kuule tämmöiset letkunpätkät menee, niin se pumppaa tänne pönttöön. Ja tähän tulee tämmönen pönttö. Eli tää on meidän kerääjäsäiliö. Eli se ottaa täältä, silloin kun me ajetaan, niin täällä on silloin koko ajan polttoainetta täynnä tämä säiliö, vaikkakin meillä rupeaa tankki muuten tyhjineen, koska siirtopumput siirtää sen tuonne. Finjektorilta sai myös polttoaineen määräanturi, eli ei käy sitä ongelmaa, kun mä oon lähdössä sieltä ajaha, että joku ei muistanutkaan tankata, koska niinkin on käynyt, koska joskus jos on jotakin tapahtunut, vaikka sillä on ajettu seinään ja on pitänyt korjata jotain muuta, niin saattaa tämmöinen yksinkertainen asia jäädä tekemättä. Nyt mä näen mittaristosta sitten, että paljonko mulla on oikeasti sillä sitä polttoainetta. Ja painepuolelle meille tuli pumput Finjektorilta ja nämä on sitten semmoiset, että näillä pystyy lykäähän, mitähän se sieltä kun mä kyselin, en nyt mene sanoa hevosvoimia mitä oli, mutta varmaan olisiko ollut johonkin 1200 heppaa tyyliin riittää nämä pumput. Ja nämähän toimii sillä lailla, että me ei lämmitetä liikaa polttoainetta, eli ei turhaa pyöritetä. Niin ennen kuin meillä on painetta, niin vain yksi painepumppu tekee painetta, ja myöskin niin toinen pelkästään tekee näistä siirtopumpuista sitä painetta. Tämä on siitä hyvä,
että mulla on kaikki täällä sisällä. Kaikki on täällä tankkiin sisällä. Mulla ei ole mitään erillisiä eikä mitään muitakaan. Ja kuinka nättiä onkaan sitten vetää polttoainelinja eteen. Eli se on vaan tuosta vejetään suutin tukkiin ja sitten paineensäätimen jälkeen se tulee meiltä tänne paluu. Niin sulla on kaikki tässä näin. Ja tähän meillä on, eli tämä on painepuolen pumppu, niin tähän tulee, siinä on yhteismaa ja sitten on plussa ja plussa, eli me pystytään ohjaamaan sitten erillisillä niin lähöillä sitä, että milloin me halutaan, että käy toinen pumppu pelkästään tai molemmat pumput käy. Ja täällä on sitten sama. Porattiin ensin tuossa vähän väärään kohtaan, täällä oli oikeasti sellainen hienon näköinen, mutta joskus voi vähän munata tuommoista asiaa. Tähän laitettiin siis lisäksi, eli normaalistihan tänne laitetaan vain yksi siirtopumppu, mutta meillä on nyt varalla kaksi kappaletta niitä pumppuja. Oikeastaan siinäkin on yksi syy, että meillä oli täällä 2 niitä ja me siirrettiin tuolta ne pumput. Ja tässä on sitten paluu, eli täällä on semmoinen kuula tuolla sisällä, eli jos tämä auto kääntyy väärinpäin, tai tuo auto kääntyy, niin tämä menee näin ja se suojaa sen, että tuolta ei valu sitten polttoainetta hologenaan tuolta korkista ulos. Vaikka sillä on korkki kiinni, niin eihän sitä oikeasti sitä tuu, mutta tuo kuitenkin rajoittaa sitä. Ja samalla tästä ventilaattori, mikä se on huohoti, niin siitä ei sitten kaaspäästö mene, eli se on sellainen kuula sisällä. Nukelta on tulossa semmonen erillinen, eli jos haluaa eri kohtaa niin tankkauskorkin, niin sitä on tulossa niille saataville, mutta vielä ei ollut sitä saatavilla, niin sitten mä teetin tuolla, onko se Jokkeperää? No Hansi Antti kuitenkin teki tämän CNC-koneella sitten meille, niin tästä me saadaan letkulähtö ja tuolla näkyy meidän korkki. Ja me tehtiin se sinne, eli tämä tuli nyt sen takia, että meillä ei ollut saatavilla sitä lähtöä, niin jouduttiin laittaa se. Mutta suosittelen suuresti, että laittakaa kerralla tämä. Te säästätte siinä, kun teidän ei tarvitse tehdä niin montaa polttoaineletkuja, liittimiä, ja tämä on huomattavasti varmempi tämä systeemi, kun sulla on kaikki täällä yhdessä paikassa. Ja se säästää tilaa. Ainut, minkä mä tekisin eri lailla ehkä, olisi se, että nyt mua pelottaa, että meillä on vain 20-litrainen tämä tankki, niin tämä voisi olla napsu isompi. Tuohon uuteen autoon meille tulee sitten 30-litrainen tankki. Mutta tämmönen on polttoainejärjestelmä, ja jos haluatte, tiedätte paikan, Finjektorista löytyy. Finjektorin. Näin. Mutta nyt me ruvetaan laittamaan tää loppuun kasaan. Kaikki ollaan kasattu nyt lukkoliimalla ja liittimet on tehty. Tännekin me laitettiin lukkoliimaa. En tiedä lähteekö se polttoaineen mukaan, mutta laitettiin kuitenkin, että nämä ei varmasti auki. Mutta nyt kasaa ja sitten ruvetaan laittaa systeemi paikalle, niin meillä vaan tartti lähettää.